Pääsitte passitit tän ja iltavuoroon. Joo. Itse se sinä halus. Mene pois mun kodista. Koko rahalla. Koko rahalla. Niinkö? On olemassa semmonenkin sanonta, että lähetä liippas. No joo. Mutta kauppiaana, mullakin on oltava jotain oikeuksia. No comments. Miten sä, Seppo, kommentoisit Marin väitteitä sun tylyydestä? Valtapelistäkö tässä nyt on kysymys? Niin, mutta kun Marin mielestä sä olet käyttänyt häntä hyväksesi, niin mitä sä siihen sanoisit? No joo. Mikä tää haisee? Ha. Tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Ai, no sehän oli suoraa toimintaa. No pakkohan munkin on nyt näyttää, että johonkin ne rajat on vedettävä. Voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemästä? Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Joo, niin varmaan. Seksi se. On olemassa semmonenkin sanonta, että no kyllä mullakin on ylpeyteni.